Oi testosteroni boosteri sentään, on kohta viikonloppu ja pitäisi saada käsiä kasvatettua ennen pilkkua. Ja mitä jos joku toinen uros tulee kysymään multa, että paljonko penkkiä mä joudun sanomaan vaan jotain niinku 80 kiloa, 100 kiloa sijaan. Kyllä mun pitää saada tähän jostain jeesiin, mutta mistä mä löydän jeesiä tähän hätään? Ai niin, Marahan sanoi aina, että me vetämään sitä salin isoimpaa jätkää hihasta, että se tietää, että miten sä kasvat isommaksi ja vahvemmaksi. Hei Mörkö! Hei Mörkö sinä! Hei Mörkö! Mörkö jeesaa mua vähän! Miten mä kasvatan isommat lihakset ja tuun vahvemmaksi ja näin poispäin? Niin, miten mä kaadan enemmän muijia baarissa? Kerro mulle, miten sä oot noin jäykkä? Mitä sä teet? Mikä on sun salaisuus? Ai puhut sä meikälle vai? Ai puhut sä mulle vai? Kyllä mikä Mörkö on kyllä Kalle Riikinkukko Kuronen. Siis sua kutsutaan Riikinkukoksi. Niin, et sä muka tajuu. Riikinkukko se on iso lintu ja sit kun se levittää sen siivet, niin se näyttää vielä isommalta. Se on vähän niinku meikä. Meikä on iso jätkä ja sit kun me levittää meikä siivet, niin me näytää vielä isommalta Riikinkukolta. Riikinkukko. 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 Okei, sua kutsutaan siis Riikinkukoksi, mutta miksi sulla on vyö rintaliiveinä? Minkä ihmeen takia? Ai minkä takia mä käytän vyötä? Oot sä joku nyyppä vai? Mä oon tekemässä hauiskäyttöön istuen ihan justiinsa. Sä oot tekemässä hauiksia istuen? Niin? Niin, sä varmaan haluat rikkoa sun selkäs, kun sä teet hauiskääntöön istuen. Käsipainoilla. Ja morjesta vaan taas kaikille. Se on Muskelikonna täällä näin taas. Sunaporo kohti vahvempaa kehoa ja mieltä. Ja tänään olisi taas uuden Q&A:n vuoro ja mä oon poiminut teidän kaikista kiperimpiä kysymyksiä, etenkin sieltä viime Q&A-videosta, jotenka jos haluatte, että teidän kysymyksiin vastataan suuremmalla todennäköisyydellä seuraavassa Q&A:ssa, niin jättäkää niitä kommentteja tähänkin videoon. Kiitos, mutta mennään noihin kiperiin kysymyksiin. Ja heti ensimmäisenä Bodariboy 1 on kysynyt, että mitä teen kun on laiha ja tälle on treenannut joku 2 kuukautta ja ei ole tullut yhtään tuloksia. Käyn joka päivä salilla ja treenaan kovaa, syön paljon ja rasvaa tulee, mutta lihasta ei. Painoin 2 kuukautta sitten 60 kiloa ja nyt 55 kiloa ja on 178 pitkä. No toi on aika yksiselitteinen juttu, että jos sä yrität saada lisää massaa ja sun paino on tippunut 5 kiloa muutamien kuukausien aikana, niin se tarkoittaa, että sä et vaan yksinkertaisesti syö tarpeeksi. Ja tossa treenauksen suhteen, niin sulla taitaa olla semmonen mentaliteetti, että enemmän treenaamissakin suhteen, mutta tää ei oikeastaan mene tällä tavalla. Eli mä sanon, että laatu voittaa aina määrän, kun puhutaan harjoittelusta, kehonrakennusharjoituksesta tai voimaharjoittelusta tai voimapodauksesta. Eli sen sijaan, että sä koittaisit käydä joka päivä siellä kuntosalilla vetämässä jotain double splittiä ja tämmöstä, koska ammattilaiset tekee tällä tavalla, niin kokeile treenaa 3 kertaa viikossa, mutta 3 kertaa kun sä menet sinne salille, niin treenaa kovaa. Sitten tuu progressiivisesti vahvemmaksi näissä liikkeissä. Esimerkiksi käsipainopenkissä tuut vahvemmaksi ja pikkuhiljaa nostat niin omaakin kehonpainoa ylöspäin, niin voin luvata sulle, että kyllä sulla tässä matkan varrella alkaa tarttumaan sitten lihasta ja voimaakin sitten runkoon. Mutta joka tapauksessa, jos on 5 kiloa tippunut paino, niin ehdottomasti enemmän ruokaa ääntä kohtia sinne salille, ehkä vähän harvemmin kuin joka päivä. Sitten Mustamakkara kysyy, kuinka paljon on hyvä polttaa rasvaa 3 kuukauden aikana, riippuu rasvaprossasta tiedetään, mutta esim. 0,25–0,5 kiloa viikossa onko hyvä, eli tarkoitus olisi treenata ihan normaalisti samalla. Joo, no hyvänä nyrkkisääntönä on semmoinen 0,5 kiloa viikossa on hyvä tahti tiputtaa sitä painoa, että ne lihakset ei lähde liikaa kävelemään sieltä pois, mutta tätäkin enemmän kannattaa keskittyä siihen, että syöt sen verran, että sulla tippuu jo paino, mutta ilman, että sun treenitehot kärsis hirveästi. Eli yritä pitää ne proteiinit ja hiilihydraatit korkealla ja syö vähän vähemmän rasvaisesti, etenkin näin kun ollaan
kalorivajeessa ja me ei saada kokonaisuudessa ihan yhtä paljon makroja, koska kuitenkin meidän pääsääntöinen energialähde sen treeninkin aikana on ne hiilihydraatit tai glykogeeni. Eli sun pitää mahdollisimman paljon saada niitä hiilareita koneeseen. Mutta kuitenkin se hyvä tahti tiputtaa sitä painoa on semmoinen 0,5 kiloa viikossa. Jos se tippuu välillä nopeammin, niin ei hirveästi haittaa. Jos se tippuu hitaammin, niin ei hirveästi haittaa, kunhan se tippuu alaspäin ja sun treenitehot ei liikaa kärsi. Heti jos sulla rupeaa treenitehot kärsimään, niin kannattaa miettiä sitten, että syötkö se tarpeeksi vai et. Sisumake kysyy, mitä proteiinilisää käytän, ja mä käytän herneproteiinia, ja yksinkertainen syy tähän on se, että mä yritän syödä kasvispohjaisesti mahdollisimman paljon, ja mun mielestä kasviskunnan proteiinit on lähtökohtaisesti ihmiselle hieman terveellisempiä. Toki tämmöisessä prosessoidussa muodossa olevat proteiinit ei ole ehkä niitä hirveän maailman luonnollisempia lähteitä sille proteiinille, mutta näin niin kasvisruokavaliota vähintään 90% noudattavalle, niin toi proteiinin riittävä saanti voi olla välillä vähän kiveä alla, ellei halua pitää niitä annoskokoja ihan jäätävän suurina. Ja semmonen 4-5 isoa ateria päivän aikana syötynä on välillä vähän epäkäytännöllistä, joten tämän takia tulee vedettyä proteiinijauhettakin. Sitten Terve vaan Makkara kysyy multa, että monesti teen maastavetoa viikossa, ja mä teen maastavetoa kovaa kerran viikossa. Toki mä treenaan takareisiä ja lantiota, eli pakaroita myös 3-4 kertaa viikossa, mutta kovaa mä treenaan takareisiä ja lantionojentajia tai lantiodominanttia jalkaliikettä vain kerran viikossa sumomaastavedon muodossa. Toki mä saatan tehdä jotain romanialaisia maastavetoja tai jotain reidin koukistuksia tai sprinttejä, mitkä ottaa samoihin lihaksiin, mutta ne ei kuormita sitä hermostoa ihan yhtä paljon. Ja näin ollen mä oon huomannut, että mä pääsen voimatasollisesti parhaisiin tuloksiin, kun mä en yritä liian usein sitä maastavetoa tehdä. Sitten Ilja Inberg kysyi, että mitä hyötyä suolasta on? Monet puhuvat sen tärkeydestä. Ja suolallahan on monta funktiota, etenkin näin aktiivisena ihmisenä. Se auttaa meitä nestettämään paremmin meidän kroppaan. Eli jos mä ajatellaan, että me vedetään ihan vettä vaan päivän mittaan koko ajan ilman, että me vedettäisiin mitään kivenäisaineita tai mitään, mikä sitoo sitä nestettä. Eli suola auttaa sitä nestettä imeytymään, mutta totta kai on hyvä, jos me saadaan paljon sodiumia ruoasta tai sitten jos me vedetään ihan merisuolaa suoraan purkista, niin kuin meikäläinenkin vetää, niin se kaliumtasapaino on tärkeä olla. Ja kaliumia saatte esimerkiksi tattarijauhesta, joka on siis käytännössä viinikivi, joka on sivutuote, mitä tulee viinin valmistuksen ohella sitten, eli aika semiluonnollinen lähde sille kaliumillekin. Ja nesteytyksessä tietenkin auttaa myös hiilihydraatit. Hiilihydraatit auttaa myös sitomaan sitä nestettä meidän kroppaan ja tietenkin kreatiini. Eli mä käytän suolaa pääsääntöisesti nesteen sitomiseen. Ja täällä on myös semmoisia hyötyjä, että tämä parantaa meidän treenitehoja. Ja me jaksetaan treenaa kovempaa kauemmin ja meillä ei tule samalla lailla esimerkiksi lihaskramppeja. Ja paremmin nesteytetyssä tilassa oleva lihas on ainakin teoriassa pikkusen anabolisemmassa tilassakin myös. Eli tossa oli muutamia hyötypuolia, minkä takia suolan käyttöä kannattaa ehkä mahdollisesti lisätä, etenkin jos sä oot fyysisesti aktiivinen henkilö. Ja sitten Vege321 oli jättänyt mulle mielenkiintoisen kysymyksen ja kysynyt multa, että mielipide geeneistäni. Ja jos multa oltaisi kysytty useampi vuosi takaperin tätä asiaa, niin mä olisin sanonut aivan paskat geenit, koska mulla ei oikeastaan mun treeniurana alkuajoista saakka, mulla oli hyvin vaikea rakentaa lisää lihasta ja oli hyvin vaikea lisätä lisää voimaa, vaikka mä nostinkin mun kehonpainoa ylöspäin, tuli niin sanotusti lihavaksikin siinä samalla. Ja ei ole ollut siis helppo taival mulle tässä kohtaa, mutta sitten taas toisaalta nyt viime aikoina, kun mä oon oikeasti saanut optimoituneita asioita, mä treenaan vähemmän kuin ikinä oikeastaan tai ainakaan moniin vuosiin. Ja mä treenaan vähän intensiivisemmin kuntosalilla. Et sen sijaan, että mä treenaisin siellä 2 tai 3 tuntia siellä kuntosalilla, mä treenaan vain tunnin. Ja tämän ylimääräisen ajan ja energian, mitä mä käytän siellä kuntosalilla, mä käytän muihin asioihin. Eli mä pidän huolen siitä, että mä optimoin mun ravinnonsaannin, mä saan riittävästi proteiinia ja etenkin hiilihydraattia 4-5 kertaa päivässä. Mä optimoin mun stressinhallinnan, mä harjoittelen jotain stressinhallintaa. Mindfulness-meditaatiota pyrin tekemään päivittäin ja sitten sen lisäksi niin mä pyrin saamaan riittävästi unta joka yö. Ja näin ollen mä oon päässyt parempiin tuloksiin, mulla on parempi olo ja mä en pelkästään ole energinen siellä salilla kun mä vedän se kahvinaama, vaan mulla on energiaa salin ulkopuolellakin, mikä on mun mielestä erittäin tärkeää. Ja sanotaanko tässä kohtaa mulla on ehkä isompana tavoitteena saada mun voimatasot nousemaan. Totta kai lihastakin koitan tässä samalla rakentaa, mutta jos sitä lihasta ei tule tässä samalla, mutta mun voimatasot kehittyy maastavedossa, kyykyssä ja penkissä, niin mä oon siihen kuitenkin ihan tyytyväinen. Mutta tällä hetkellä niin tuntuu, että kehitystä tulee erittäin hyvin ja en ainakaan ajattele nyt tällä hetkellä, että geenit olisi mulla mikään rajoittava tekijä ainakaan mun maastavetotuloksen nostamisessa.
Aaro Silvola kysyy, että teetkö muuten minkälaista lihashuoltoa tai muuta palautumista edistävää lepopäivinä kuin meditointi? Venetteletkö tai käytkö pikkukävelyllä tai muuta sellaista? Joo, lepopäivinä mä pyrin pysymään mahdollisimman aktiivisena ja mä en tykkää ajatella silleen, että koska on lepopäivä, niin mä makaan vaan sohvalla tai sängyllä koko päivä ja katon Netflixiä, vaan mä pyrin jo käymään kävelemässä. Sitten mä teen lihastasapainoa edistäviä liikkeitä, esim. Band pullopartsia mä teen joka välipäivä semmonen 100 toistoa. Sitten mä teen syviä vatsalihaksia, joko mä teen niitä ihan vaan kehonpainolla tai sitten voimapyörällä. Sitten joka päivä mä teen 10 pään ylivientiä aamulla ja 10 illalla, jos vaan muistan, kepillä. Mä pidän huolen mun hartioiden liikkuvuudesta. Ja sitten hampaatkin mä pesen, eli 2 kertaa 2 minuuttia päivässä toivon mukaan. Niin syväkyykkyasennossa, milloin mä pidän huolta mun lantion liikkuvuudesta. Eli hirveästi en tee mitään liikkuvuusharjoitteita tai mitään pitkiä venyttelysessioita. Mä teen vähän joka päivä. Ja näin ollen, kun mä menen sinne kuntosalille, mun ei hirveästi tarvi siinä enää avaamaan mitään paikkoja tai lihaksia, koska liikkuvuus on kunnossa, lihastasapaino on kunnossa, niin lähtökohtaisesti ne lihakset ei hyvin harvoin kiristää tai estää mua pääsemään edes siihen optimaaliseen vetoasentoon esimerkiksi maastavedossa. Eli jotain pikkusen päivässä. Ja mun mielestä tää on paljon tehokkaampaa kuin se, että sä ottaisit 1-2 tunnin session viikossa. Niin sen sijaan käytä 5-10 minuuttia joka päivä näihin liikkuvuusharjoitteisiin. Ja näin ollen, että sun kroppa ei pelkästään saa sitä liikkuvuutta lisää, mutta saat helposti myös ylläpidettyä sen liikkuvuuden. Eikä paikat mene samalla lailla jumiin enää. Mun kokemuksen mukaan. Sitten Saliläski kysyy ehkä tärkeimmän kysymyksen tässä videolla. Eli isot hauikset. En tiedä, voiko noita käyttää esimerkkinä. Vai isot pohkeet. Ja vastaus on yksimielisesti isot hauikset. Koska pohkeet pystyy aina pitkälahkeisilla housulla peittämään. Ja sitten kun puhutaan jaloista, että onko jaloissa massaa, niin yleensä kun me puhutaan jaloista ja onko jaloissa massaa, me ei puhuta sitä pohjaloista. Me puhutaan reisistä, etureistä ja takareista. Eli pohkeet on aika turhat. Tai sitten toinen vaihtoehto, että mä keksin vaan tekosyitä, miksi me treenaan niitä vaan kerran viikossa, mutta ei puhuta siitä sen enempää. Muskelikonna kiittää tällä kertaa, jos teille jäi kysymyksiä, niin jättäkää ne tuonne kommentteihin ja mä lukasen ne läpi ja parhaisiin kysymyksiin vastaan sitten seuraavassa Q&A:ssa. Ei mulla muuta tällä kertaa, me nähdään ensi kerralla. Moro!